mitä sä ajattelit itsestäs yläasteikäisenä? Me oltiin samassa yläasteessa ja mä pidin itteeni tosi loserina. Obviously mä olin kunnon G, kuuntelin räppiä tosi kovaa ja gangsterräppi oli just silloin nousemassa ja räpin kultakausi oli silloin. Mä sanoisin sen jälkeen, niin kun räppi ei ole ollut samalla tavalla niin kun iso juttu, tiedätkö? Niin, tai sitten me ei vaan tiedä, että sit, kun me ollaan nyt semmoisia niin kuin niin, ehkä se oli vaan meidän, niin, niin, meidän näkemysasemasta. Mutta kyllä mä sanoisin ylipäätään, että se räppäreitä oli tosi paljon. Sä näit semmoisia kunnon räppäreitä, joilla oli baggy-housuja ja niin edelleen. Mutta nytkin voi olla kunnon räppäreitä, joilla ei ole niitä baggy-housuja ja niitä isoja teepaita, jotka on 5 koko isompi. Niin nyt on vaan toisen näköisiä, ehkä me ei vaan huomata, mutta siis se, mikä tästä tulee mieleen, on se, että se musiikkikin, mitä me kuunneltiin, se oli jo 90-luvun musiikkia. Niin. Että niinku, me ei ehkä kuunneltu myös niinku sen hetken. Niinku, kyllä mekin sitten alettiin Lil Wayne alkoi tulla pikkuhiljaa, Birdman, tiedätkö kaikki, Stanley, My Daddy, se oli kyllä kova biisi. Sillä tulee aina mieleen, tiedätkö jotain biisejä sä kuuntelit, sä silleen, että tää oli yläasteen, tiedätkö, niin. Gangsta-aikoja. Converset, Rockatis, mutta me mentiin tosi paljon myös silleen, mikä oli tosi jännä, että me alettiin kuuntelemaan tosi paljon NWA, me mentiin tosi paljon semmoisiin OG-juttuihin. Me oltiin silleen, tää uusi New School on vähän... Ja myös ehkä niistä haettiin tämmöistä, niin kuin, kun meille oli ehkä tapana ajatella, että me ollaan hyvin erilaisia. Että meillä oli oma semmoinen ajatus siitä, että hei, me ollaan erinäköisiä. Ehkä tämmöisestä musiikista ehkä sai semmoisen, niin kuin, miten sen nyt sanoi, että hei, mä voin olla erilainen, mä voin olla ylpeä siitä. Että jotenkin se niin kuin, kohensi jollain tapaa ehkä itsetuntoa myöskin. Joo. Mutta tiedätkö, mikä on myös hauskaa, että se ei ollut pelkästään me. Vaan tämä ilmiö myös näkyy muualla. Niin. Kaikki alkoi kuuntelemaan Easy Eat ja tiedätkö, niin kuin niin. Real Compton's G's, mä sanon sitä toista versiot siitä. Tiedätkö, nämä ja Oh My Days, ne oli kyllä tosi kovia biisejä, tiedätkö. Niissä oli niin kuin ihan oma juttunsa. Meininki, sä pelasit San Andreas, missä pystyt oikeasti leikkiä, että sä oot niin kuin gangsteri, tiedätkö. Kun on gangster-fantasia. Ehkä jokaisen teiniin kuuluu tämmöinen niin kuin tietty vaihe, tiedätkö, missä sä sit pitää... Niin kuin tämmöisiä voimakkaita tuntemuksia jollain tapaa saada. Mä ajattelen jotenkin sillä, että toi on semmoinen ehkä tarpeellinen vaihe varmaan ehkä.